Oletko mies vai poika? On olemassa brutaaleja totuuksia siitä, kun kehittyy pojasta mieheksi. Iällä ei ole mitään merkitystä tämän asian kanssa. Se on myönnettävää, että muutos pojasta mieheksi on vaikeaa. Mutta nykyyhteiskunta tekee sitä paljon vaikeampaa. Nykyyhteiskunta yrittää naisellistaa poikia nuoresta iästä lähtien. Ehkä sinutkin on aivopesty yhteiskunnan toimesta ja olet mieslapsi sen lopputuloksena. Ehkä sinäkin ostit sen idean, että miesten pitäisi olla naismaisempia ja että miehisyys on toksista. Mieti sitä. Siitä lähtien, kun olet ollut pieni poika, sinulle on kerrottu, että miehiset piirteesi ovat luonnostaan pahaksi. Suurin osa, ellei kaikki opettajasi, ovat olleet naisia. Ja jos et käyttäytynyt yhtä nätisti kuin tytöt luokassa, se oli rangaistavaa. Poikana, jos olet kilpailullinen, etsit haasteita ja sinulla on paljon energiaa, sinua torutaan ja moititaan siitä. Samaan aikaan, jotta mies voi valloittaa, tarjota ja suojata, nämä piirteet ovat ehdottomasti tarvittavia. Jos olet tukahduttanut näitä luonnollisia tunteita siitä asti kuin muistat, tie, jolla peset aivoistasi kyseisen moskan pois, ei tule olemaan helppo, mutta se on vaivan väärti. Lisää videoita tästä aiheesta tulee tulevaisuudessa. Muista tilata kanava, ettet missaa niitä. Vaikka et kompastuisikaan yhteiskunnan valheisiin, ei se silti vielä riitä muuttamaan sinua pojasta mieheksi. Tytöt muuttuvat naisiksi kokemalla fyysisiä muutoksia kehossaan. Poikien pitää läpäistä testi. Kaiken jälkeen kuitenkin miehet kantavat suorituksen taakan. Jos et yritä suoriutua millään elämän osa-alueella, yhteiskunta luokittelee sinut hyödyttömäksi kakkosluokan kansalaiseksi. Nainen voi olla kaunis, ja maailma kohtelee häntä kuin timanttia, koska hänen kauneutensa tuo hänelle arvoa. Mutta miehille tilanne ei ole samanlaatuinen. Sinun pitää painaa hommia ja luoda oma arvosi. Tämä on brutaali totuus. Kuitenkin sinun pitäisi nähdä tämä hyvänä asiana. Se tarkoittaa, että riippumatta siitä kuka olet, sinä pystyt rakentamaan itsestäsi korkeatasoisen miehen. Ota merkille miehet, joita oikeasti arvostat elämässäsi. Mikä saa sinut arvostamaan heitä? Ongelmanratkaisutaidot, kyky käsitellä vastoinkäymisiä, vahvuus, rohkeus, itsekuri, johtajuuskyvykkyys, mikä ikinä onkaan syy arvostukselle, jota koet näitä miehiä kohtaan, ei ole tekemisissä iän kanssa. Keskustellaan 4 ratkaisevasta tekijästä, jotka muuttavat pojat miehiksi. Numero 1. Vastuu. Pojat usein tykkäävät tehdä, mitä ikinä he haluavat, ja syyttää elämänsä seurauksista muita ihmisiä. Vastuunoton sijasta he valittavat ongelmistaan ja kokevat itsensä uhriksi kyseisissä tilanteissa. Miehet ymmärtävät vastuun, jota tulee kantaa. Vaikka toinen ihminen tekisikin sinulle väärin, on silti olemassa vastuu, jota kantaa. Esimerkiksi, olet saattanut tietoisesti vältellä red flaggeja 90 kerrasta elämässä. Emme ole olosuhteiden uhreja, vaan oman mielemme uhreja. Hyväksymällä omat vastuusi, otat vastuun myös omista ongelmistasi ja otat vastuun omasta elämästäsi. Emme ole päätyneet nykyisen elämän tilanteeseemme muiden ihmisten takia, vaan itsemme takia. Numero 2. Teot puheiden sijasta. Kaikki tuntevat sen kaverin, jolla on aina ison maailman suunnitelmat. Aina levelee sillä, kuinka monen naisen kanssa se on maannut, tai kuinka paljon rahaa hän on tienannut, tai kuinka hyvä hän on tapelemaan. Tällä kaverilla on paljon kauniita tarinoita, joita voi tukea leveilyllään. Mutta loppujen lopuksi, kun aurinko on laskenut, se on vain pelkkää puhetta. Tullakseen naisten mieheksi, tullakseen taloudellisesti vapaaksi tai tullakseen hyväksi tappelijaksi, vaatii se työtä. Pojat valitsevat helpon tien yrittääkseen saavuttaa tätä statusta, jonka haluavat, ja he tekevät sen leveilemällä. Tämä status ei ole aito, ja jokainen oikea tilanne elämässä paljastaa sen. Miehet tietävät, että puhuminen on helppoa ja teot merkitsevät enemmän kuin sanat. Tiedä, milloin pidät suusi kiinni. Tiedä, milloin pidät pääsi kylmänä. Työskentele hiljaisuudessa, supisematta valituksen sanaakaan. Miehet keskittyvät enemmän tekemiseen kuin puhumiseen. Numero 3. Tämä on kova pala purtavaksi monelle miehelle.
Lopeta videopelien pelaaminen ja lopeta hanskaan veto. Videopelit voivat olla mahtavia, mutta sinun pitää olla tietoinen siitä, että ne on luotu pelkästään täyttämään synnynnäisiä halujasi miehenä. Miksi luulet, että älytön määrä poikia ja miehiä ovat addiktoituneita videopeleihin? Haaste, kilpailu, status, valloitukset. Perusteet jokaiselle myydymmälle videopelille on vedota miehen luonteeseen ja haluihin. Nämä saavutukset ovat feikkejä. Ja jos hurahdat videopeleihin, vaimennat kunnianhimosi ja elämänhalun oikeassa elämässä. Toinen tapa menettää ote itsestäsi epätodellisuudessa on hanskaan veto nettikontentille. Vääristynyt kuva valloituksesta. Katsele toisia vastakkaisen sukupuolen ihmisiä, joita et itse ole lähestynyt tai et itse ole toiminnan keskellä. Ole tästä tietoinen ja siitä faktasta, että monet miehet lopulta saavat erektiohäiriön sivuoireena. Numero 4. Hallitse tunnetilojasi. Pojat yleensä tekevät mitä haluavat tehdä ja miehet tekevät mitä heidän täytyy tehdä, halusivat he sitä tai ei. Elämme yhteiskunnassa, jossa yritetään tehdä miehistä enemmän naisten kaltaisia. Yhteiskunta kertoo pojille ja miehille, että heidän on näytettävä tunteensa, kuunneltava niitä ja avauduttava niistä. Sanonnat kuten miehisty tai käyttäydy kuin mies nähdään toksisina. Kuitenkin tässä kohtaa asiat ottavat pimeän käänteen. Miehet ja naiset usein osoittavat tunteensa eri tavoilla. Kun sanot naiselle, että hänen on avauduttava ja lopetettava tunteiden patoilu, he puhuvat tunteistaan ja voivat herkistyä, jopa itkeä. Kun sanot miehelle, että hänen on lopetettava tunteiden patoilu ja kuunneltava heidän tunteitaan, heistä voi tulla todella väkivaltaisia. Voit hyökätä toista kohtaa raivoissasi, koska kuuntelet tunteitasi sen sijasta, että kontrolloisit niitä. Tunteiden hallinta ja kontrollointi on yksi perustavanlaatuisimmista pilareista miehisyydessä. 99% USA:n kouluampujista tulivat yksinhuoltajaäitien talouksista. Isät pitävät jöötä ja opettavat kurin kotona. Isättömyyden noustessa ja yhteiskunnan kannustaessa poikia vain kuuntelemaan tunteitaan, huonoja asioita voi tapahtua todella nopeasti. Tämä ei tarkoita, että pitäisi padota tunteitaan miehenä loputtomasti. Jos on olemassa asia, joka vaivaa, suosittelen keskustelemaan veljien tai ystävien kanssa tai ehkä haluat purkaa paineitasi salilla. Ensimmäisenä sinun on irroiduttava tilanteesta ja katsottava sitä objektiivisesti. Useimmiten asiat eivät ole niin vakavia kuin miltä ne vaikuttavat tai niin isoja kuin miltä saamme ne itsellemme näyttämään. Parhaimmat miehet, jota tapaat, ovat kontrollissa tunteistaan. Tunteet eivät ole pahasta, tunteet joita käytetään pahaan, ovat pahoja. Monet pojat ovat alkaneet käymään salilla ja ovat rakentaneet älyttömän kovan fysiikan vihan takia. Monia heistä kiusattiin. Tämä on mahtava esimerkki tunteiden hallinnasta, kontrollista ja miten kanavoida ne hyödyllisesti ja luovasti. Tämä tieto mielessäsi. Tulet shokeraantumaan siitä, kuinka paljon potentiaalia sinussa on miehenä. Jos haluat jakaa hyvää sanomaa, älä unohda tilata kanavaa, jotta pysyt ajan tasalla uudesta sisällöstä seuraavaan kertaan.